Aivan mieletön aamu. Aivan mieletön päivä. Pikkasen vasta pilviä tuolla horisontissa. Kello on 10:30. Upea Lake Michelsonia taakse. Aamu alkaa tiukalla nousulla. Kohta ollaan jo 4,5 kilometrissä ja taas mennään. Se oli semmonen mäki. Sehän meni ihan sutjakasti ainakin. Hurjaa vauhtia. Siellä näkyy Mount Kenian päähuiput. Point Lenana, Nelion Batian. Hyvää vauhtia ainakin menit, jos ei muuta. Nyt vaan sitten jotain tuulenpitävää lämmintä päälle ja vähän evästä. Ja taskussa evästä. Täältä löytyy lobeliat. Villakkoja löytyy ihan oikein metsäksi saakka. Tässä niin sanottu ikuinen kukka. Kukki ympäri vuoden. So Simon, yeah. How many times you've been to Point Lenana? Point Lenana, about 29 times. I think 20 times is quite many. You know the way. I know. Joo, mutta mennään tonne. Toi mäki vielä, polku näkyy, näettekö tuolla, tohon notkelmaan ja sieltä löytyy Simba Tarn. Ei, mä oon kyllä itekin tosi fiilareista tästä Mount Kenian maisemasta. Tää on niinku upea. Täällä silmä ja sielu lepää. Ollaan ihan kohta Simba Tarnin majapaikalla, mikä on aivan tuossa harjanteen takana. Pieni raekuuro taas yllätti, mutta eihän se edes kastele, joten mitäpäs siitä. Ihanat keltaiset keltasväki. Menkää kaikki hei telttoihin, laittakaa lämmintä päälle ja kamppeet sinne. Ja mä huikkaan kohta, lounas on varmaan ihan tuota pikaa valmiina. Oh. Home sweet home. No niin, käsien pesupaikka. Joku on tuonut tänne näin kaminan ja mutta se tänne polttopuolelle. Oh, get in. All right. Okei, nuudeleita. Joo, kyllä mä laitan tästä äille vähän. Kaikki oltaan silleen normaalisti. Syötäs ja juodaan vähän teetä ja on hedelmiä ja kaiken näköistä hienoa ollut tarjolla. Oho, heräsin äsken päiväunilla siihen, että täällähän paistaa aurinko. Pakko lähteä katsoa, että mitäs tuolla pihalla oikein tapahtuu. Oh. Oliko niin, että me Point Lenana ei nyt näyttää? Hyvää huomenta. Kello on 3:32 ja seuran ohjelmassa nousi Mount Kenian huipulle. Otatko? No, kiitos kyllä. Sokeria. Oliko sokeria? Good morning, Kenya!
Oho. Siinä Mount Kenian korkein huippu. Tuossa vielä pieni huippuharjanne ja siellä taustalla häämöttää Point Lenana 4985 metriä, joka me saavutetaan aivan tuota pikaa. Viimeiset askeleet. Okei. Ja mutta ikinä mun on. Ndio eno ekira oni. Eikö eikä? All right. Ei. Kaikki on. Onneksi olkoon kaikille. Täällä sitä ollaan. Onneksi olkoon. Hyvinhän se meni. Hyvinhän se meni. Täällä ollaan. Valitettavasti sairastumisen takia yksi pariskunta joutui jäämään tuonne Simbatarnin leiriin, mutta muuten koko remmi. Toivottavasti ainakin hyvistä voineista Mount Kenian huipulla. Point Lenana 4985 metriä. Koko Afrikka tuntuu olevan nyt alapuolella. Aivan mahtava aamu. Uskomatonta. 1, 2, 3. Noin ja... Noin. Okei. Jep, kiitos. Näin se tuli Mount Kenian valotettua 3. kerran meikäläiselle. Oli mahtavaa saada koko porukka huipulle. Ja nyt ei sitten muuta kuin pannaan reppu takas selkään ja lähdetään paluun matkalle. Ensin Simbatarnin leiriin ja siitä sitten aina tonne Old Moseksen majalle ja aina eteenpäin sitten vuodelta pois ja Masai Maraa ja tonne safarille katselemaan villieläimiä. Sitä varmaan sitten seuraavassa jaksossa. Nyt paluu matkalle. Jabu. All right, bye bye. Ciao!